Rakas taivaallinen Isä, me kiitämme, että tässä särkyneiden ja rikki menneiden ihmisten maailmassa Jeesuksen pyhissä haavoissa on syntien anteeksi antamus ja parantuminen hengen ja sielun ja ruumiin osalta. Ole kiitetty, Herra, että täällä myrskyjen maailmassa Jeesus Messias on sama eilen ja tänään ja ihan kaikkisesti. Ja me kiitämme, että pyhä henki on jo ottanut tässä kokouksessa sinun omastasi ja edelleen ottaa. Herra, niin kuin Tino juuri lauloi, vähän ehjempi ehkä kuin eilen. Ja Herra, siinä rakkauden syleilyssä saamme kokea jälleen tänään parantumista. Silloinkin, kun sinä joudut nuhtelemaan ja ankarastikin kansallesi puhumaan, me kiitämme, että kaiken takana Jumala on rakkaus. Ole kiitetty, Isä, Jeesuksen Messiaan nimessä. Aamen. Vaikka Tino on muutama viikon ajan opetellut pianonsoittoa. Isosisko Daniela on häntä opettanut ja tässä suvussa on kyllä musiikillista lahjakkuutta aika mittavasti. Pianisti virtuosi Hillel Togatzier, Jesuan Messiana uskova juutalainen, on Tinon papan serkku. Joten tässä suvussa kyllä liikkuu musiikillista lahjakkuutta aika tavalla. Niin kuin näette, niin Eeli ei nyt ole mukanani. Ja vaikka valvon kaikkialla sitä, että hän on ensisijaisesti lapsi, ja minä pidän huolen, että hän saa olla lapsi lapsen leikkeineen, mutta kun viimeisen 2 vuoden aikana tämä taitaa olla vasta 2. kerta, että hän ei ole mukana, niin oudolta tuntuu, kun tuolla sysimustassa kelissä kuran lentäessä ajelin, niin yhtäkkiä minä vain sanoin, että Herra, kun tuntuu siltä, että silloin kun Eeli on mukana, niin enkeleitäkin ja turvallisuutta on 2-kertainen määrä tuolla tien päällä. Niin konkreettisia esimerkkejä on ollut, että ilman Herran kättä emme olisi Turkuun selvinneet. Mutta hän on varjellut ja tuonut tänne saakka. Mutta Eeliltä rakkaat terveiset kaikille. Ja toiset terveiset Sartolan Pekalta. Me tapasimme perjantaina Kaarinan uimahallilla. Ja Eeli sai jälleen, kun Pekka on nuoruudessaan nyrkkeillyt, niin siellä altaassa vain Pekka piti pistehanskoja. Eeli sai lyödä sitten suoraan Pekan käsiin. Ja minulle on aina puhunut se, että kun aikuinen ihminen huomioi lapsen, se kertoo aina siitä, että Jeesus todellisesti asuu sellaisen ihmisen sydämessä. Ja vastaavasti toisinpäin, jos aikuinen uskova ei näe lasta, niin jotakin on pielessä. Me olemme varmasti luonnollisen ihmisemme puolesta, joku on enemmän lapsirakas kuin joku toinen. Mutta jos Jeesus on syntien anteeksi antajana tullut ihmissydämeen, niin ei sellainen sydän ja silmät voi mennä ohi lapsen näkemättä lasta. Ja kun me tiedämme, kuinka järkyttävässä mallissa tämä maa ja kansa on tänä päivänä, missä meidän lapsemme joutuvat elämään, niin kyllä he tarvitsevat paljon niin taivaallisen Isän rakkautta kuin meidän ihmisten rakkautta, huolenpitoa ja huomiota. Aivan niin kuin Kaima veli tässä alussa sanoi, niin on aiheita, joita ei ole aivan helppo ruveta puhumaan. Ja tänään on kanssani ja kohdallani juuri sellainen tilanne. En omassa mielessäni ja valinnoillani todellakaan ensimmäisenä enkä vielä toisenakaan olisi tällaista aihetta valinnut. Mutta näiden vuosikymmenten aikana olen sitä armoa pyytänyt Herralta, että mitään omia ehdotuksia, sääntöjä ohi hänen suunnitelmansa ei koskaan olisi. Ja niin rohkenen tähän jälleen nousta teidän kanssanne jakamaan sanaa. Ja aivan varmasti tulemme katselemaan myöskin erittäin vakavia asioita.
Ehkä sanon jo tässä vaiheessa, mihinkä palaan varmasti. Te, ketkä olette Facebookia lukeneet, niin näette, mitä minä kirjoitin sinne koskien tätä kokousta. Ja aivan helppo ja kevyt ei ollut kirjoittaa, että meidän maassamme ei kenties koskaan ole ollut niin suurta surua aiheuttavaa hallitusta kuin meillä on tänä päivänä. Ja jos ja kun kaikkivaltias Jumala sallii koetusten todella tulla tämän kansan ylitse, tämän hallituksen keinoilla ja kyvyillä ei niistä selvitä. Jumalan ihmisiä tarvitaan muurin aukossa rukoilemassa nyt enemmän kuin koskaan. Ja minä kirjoitin myöskin ja sanon sen jälleen tänään. Tietää, kuinka vakavasta asiasta on kysymys. Kaikkivaltias Jumala ei vain pyydä, vaan käskee meidän rukoilla kaiken esivallan puolesta, että erikoisesti saataisiin viettää rauhallisia aikoja ja pitää Jumalan sanaa vapaasti esissä. Se on uhattuna tänä päivänä. Aikaanne seuraavat kaikki tiedätte sen. Tämä kirja voi kokonaisuudessaan olla kielletty kirja huomispäivänä. Päivi Räsäsen tapaus on osoittanut, että jopa tämän saatavilla pitäminen voidaan tulkita kiihoittamiseksi kansanryhmää vastaan ja vihapuheeksi. Ja rakkaat ystävät, armoa on, jos meillä on hengessä, sielussa ja mielessä kaikkivaltia Jumalan sana, kun nämä ajat ovat pian käsillä. Mutta vieläkin sanon, mitä siihen kirjoitin Facebookiin. Voi olla, että aika monelta on jäänyt huomaamatta. Mutta kaikki valtias Jumala sallii pyhän kätensä liikkua joskus oman kansansa jumalattomuuden tähden niin, että kansalle annetaan kelvottomat hallitsijat. Jopa aivan julmaa hallitsijaa myöten Raamattu sanoo, että kaikki valtias Jumala voi antaa, jos hänen kansansa pitää hänet halpana. Silloin tuomio alkaa aina Herran huoneesta, niin kuin Raamattu sanoo. Ei näistä ateistisista, vihervasemmistolaisista feministeistä. Se alkaa Jumalan huoneesta. Jos Herran omat eivät ole pitäneet korkean kutsumuksensa asemasta kiinni ja sitä rakkaimpana, niin tuomio alkaa Herran huoneesta. Me lähdemme liikkeelle 5. Mooseksen kirja luku 6. Ja luemme aika paljon Raamattua tänäänkin, koska Jumalan sana on Jumalan sana. Ja meidän omat kommenttimme ne pettävät usein, mutta Jumalan sana ei koskaan petä. 5. Mooses 6 ja sieltä alusta. Nämä ovat ne käskyt, säädökset ja oikeudet, jotka Herra teidän Jumalanne on käskenyt teille opettaa, että seuraisitte niitä siinä maassa, jota te menette ottamaan omaksenne. Että sinä pelkäisit Herraa sinun Jumalaasi ja noudattaisit kaikkia hänen säädöksiänsä ja käskyjänsä, jotka minä sinulle annan. Sekä sinä että sinun poikasi ja poikasi poika kaikkena elinaikanasi ja että saisit kauan elää. Niin kuule siis Israel ja noudata tarkoin niitä, että niin kuin Herra sinun isiesi Jumala on sinulle luvannut, menestyisit ja te lisääntyisitte suuresti siinä maassa, joka vuotaa maitoa ja mettä. Sma Israel Adonai Eloheinu Adonai Echad. Kuule Israel, Herra meidän Jumalamme, Herra on yksi. Ja rakasta Herraa sinun Jumalasi kaikesta sydämestäsi ja kaikesta sielustasi ja kaikesta voimastasi. Nämä sanat, jotka minä tänä päivänä sinulle annan, painukoot sydämeesi ja teroita niitä lastesi mieleen ja puhu niistä kotona istuessasi ja tietä käydessäsi, maata pannessasi ja ylös noustessasi ja sido ne merkiksi käteesi ja ne olkoot muistolauseena sinun otsallasi ja kirjoita ne talosi pihtipieliin ja portteihisi, kun Herra sinun Jumalasi on vienyt sinut siihen maahan, jonka hän isillesi Abrahamille, Iisakille ja Jaakobille vannotulla valalla on luvannut antaa sinulle, suuret ja kauniit kaupungit, joita sinä et ole rakentanut, ja talot täynnä kaikkea hyvää, joita sinä et ole täyttänyt, ja kallion hakatut vesisäiliöt, joita sinä et ole hakannut, viinitarhat ja öljypuut,
joita sinä et ole istuttanut. Ja kun sinä olet syönyt ja olet ravittu, niin varo, ettet unhota Herraa, joka vei sinut pois Egyptin maasta orjuuden pesästä. Pelkää Herraa sinun Jumalaasi ja palvele häntä ja vanno hänen nimeensä. Ja sitten luetaan jakeesta 20 vielä. Me olisimme voineet lukea koko luvun, mutta luetaan jakeesta 20 luvun loppuun. Kun poikasi vastaisuudessa kysyy sinulta ja sanoo, mitä merkitsevät ne todistukset, säädökset ja oikeudet, jotka Herra meidän Jumalamme on teille antanut, niin vastaa pojallesi. Me olimme Faaraon orjia Egyptissä, mutta väkevällä kädellä Herra vei meidät pois Egyptistä. Ja Herra teki suuria tuhoisia tunnustekoja ja ihmeitä Egyptissä, Faaraolle ja kaikille hänen hoviväellensä, meidän silmiemme edessä. Mutta meidät hän vei sieltä pois, johdatti meidät siihen maahan, jonka hän valalla vannoin oli luvannut meidän isillemme ja antoi sen meille. Ja Herra käski meidän pitää kaikki nämä säädökset ja peljätä Herraa meidän Jumalaamme, että me aina menestyisimme ja hän pitäisi meitä elossa niin kuin tähän päivään saakka on tapahtunut. Ja se on koituva meille vanhuskaudeksi, että tarkoin noudatamme kaikkia näitä käskyjä Herran meidän Jumalamme edessä, niin kuin hän on meitä käskenyt. Me palaamme vähän ajan kuluttua tähän hyvin syvälle koskettavasta näkökulmasta tuon kuule Israel, Herra meidän Jumalamme, Herra on yksi sanan kohdalla. Mutta aivan pari ajatusta, miten tässä Uuden liiton ajassa me voisimme jakeelta mennä ja nähdä, että mikään ei ole muuttunut. Vastaa pojallesi, me olimme Faaraon orjia Egyptissä, mutta väkevällä kädellä Herra vei meidät pois Egyptistä. Me voimme aivan yksi yhteen kaiken Uuden liiton kirjoituksiin viedä. Me olimme synnin orjia tässä maailmassa kaikki, ennen kuin evankeliumin voima siirsi meidät pimeydestä valkeuteen ja saatanan vallasta Jumalan pojan valtakuntaan. Jakeelta, niin kuin vielä kerran sanoin, me voisimme joka ainoa näistä sanan jakeista, mitkä äsken luimme, mennä lävitse. Mutta me palaamme, niin kuin sanoin, vähän ajan kuluttua siihen. Minä pyytäisin teitä, saako nähdä vaikka teidän kätenne, niin tiedän pikkuisen, miten seikkaperäisesti jaan nyt jotakin. Kuinka moni on kuullut, minkä järisyttävän profetian Leo Meller toi Jeesuksen puutarhan haudalta Jerusalemista? Täällä on ei kovin montaa kättä, mutta muutamia käsiä on. Minä jaan siitä vaan aivan ytimen teidän kanssanne. Leo kertoi, että me olimme puutarhan haudalla matkaryhmän kanssa niin kuin monina vuosina aikaisemmin. Siellä on hollantilaistaustainen mies, joka on eräänlainen vahtimestari tuolla puutarhan haudan alueella. Pitää paikkoja kunnossa ja niin. Kertaakaan millään aikaisemmilla matkoilla tämä mies ei ole ottanut veli Leohon kontaktia. Nyt Leo kertoi, että matkaryhmä lähti pikkuisen eteenpäin, niin minä jäin istumaan penkille mietteisiin ja rukouksin Herran edessä. Niin tämä veli tulee minun viereeni ja alkaa puhumaan, että minulla on sinulle ja sinun kauttasi Suomen kansalle vietäväksi erittäin vakava profetia. Ja sitten hän pyytää veli Leota ottamaan Raamatun esiin ja avaamaan sen ensimmäisen Pietarin kirjeen 5. luvun kohdalta. Hän antaa jakeet 6-11, näin se taisi olla. Mutta erikoisesti hän oli pysähtynyt jakeeseen 10. Hän oli pyytänyt Leoa avaamaan suomenkielisen Raamatun ja sitten hän oli laskenut sormensa vuorotellen 4 sanan päälle ja pyytänyt Leoa, voitko kääntää englanniksi, mitä tässä sanotaan. Jae 10 kuuluu näin. Mutta kaiken armon Jumala, joka on kutsunut teidät iankaikkiseen kirkkauteensa Kristuksessa, vähän aikaa kärsittyänne, hän on teidät valmistava, teitä tukeva, vahvistava ja lujittava. Sana sanalta hän menee ja pyytää, että Leo kääntää englanniksi, mitä tässä sanotaan. Ja sitten hän oli sanonut, Suomen kansa
on erittäin vakavien ja vaarallisten aikojen edessä. Ne kohtaavat Suomen kansaa pian. Ja sitten hän oli näistä jakeista, tai tästä jakeista 10, noiden 4 sanan kohdalla mennyt sana sanalta, että Leo toisi Suomen Sionille, kertoisi niin, että tämä leviää Suomen Sionissa kaikkialle, ja täällä tullaan tietämään, Jumala on vakavasti ilmestyvä tämän jumalattomuuteen vajonneen kansan kohdalla. Mutta Herran omille sana, jotka häntä lähellä haluavat olla ja hänen yhteydessään, hän on teidät valmistava. Sitä hetkeä varten me olemme varmasti tänäänkin tässä koolla. Hän valmistaa meitä huomispäivää varten kohtaamaan, kun vanhuskaan Jumalan pyhä käsi ojennetaan Suomen ylitse. Ja hän haluaa avata kuurot korvat, jotka eivät ole tällä hetkellä auki. Hän valmistaa itse itseämme ja toinen toistamme. Meistä kukaan ei kykene valmistamaan. Hän valmistaa. Mutta hän valmistaa omilla ehdoillaan, aina kun hän jotakin valmistaa. Sitten sana sanalta tämä veli menee. Hän on teitä tukeva. Hän ei jätä omiaan. Hän ei voi jättää koskaan omiaan. Meidän ei tarvitse jäädä oman voimamme omien apujemme varaan. Hän tulee pitämään huolen, että hän meitä tukee. Hän meitä vahvistaa ja hän meitä lujittaa tässä yhteydessä itsensä kanssa. Mutta kun minä kuuntelin tuota veli Leon kautta tullutta sanomaa, mitä tuo hollantilainen veli oli puhunut, hengessä siihen sanoi ihan 100-prosenttisen aamenen alusta saakka. Minä olen saanut uudelleen pitkän tauon jälkeen, meni varmaan melkein 20 vuotta, että Herra ei antanut minulle hengellisiä runoja. Aikanaan 80-luvulla tuli monia ja sitten myöhemminkin 90-luvulla ja siellä. Ja sisar täällä viittasi tuohon siellä kukkii niin kaunis puu laulu, jonka nämä rakkaat työtoverit lauloivat viime kerralla evankeliumin talolla nyt toisen kerran. Ja sitten eräitä muita, mutta sitten meni aika pitkä aika, että ei tullut ainoitakaan. Mutta yhtäkkiä, tässä 2-3 viikkoa sitten, ja no vuosi sitten kesällä tuli se koskien Eeliä pitkä runo, ota syliisi isä mun lapseni. Aivan yhtäkkiä vain ilman, että tiesin oikeastaan varautuakaan. Mutta nyt niitä alkoi tulla, aivan yhtäkkiä. Ja ennen kuin olin kuullut mitään tuosta hollantilaistaustaisen veljen profeetallista sanomasta koskien Suomea ja Suomen kansaa, niin tuli 2 vai 3 sellaista runoa, jossa on erittäin vakavalla tavalla erään säkeistön lopussa, että Suomen maalla on lyhyt aika enää löytää elävä yhteys elävän Jumalan kanssa. Rakkaat ystävät, 2 ja 3 todistajan nojalla, niin kuin Raamattu sanoo, jokainen asia todistetaan. Me tulemme katselemaan eräällä nimellä tai tittelillä, jonka Raamattu meidän Herrastamme Jeesuksesta antaa. Ja tuo titteli on ihmisen poika. Ja siihen liittyy nyt myöskin sitten jotakin niin järkyttävää kokemusta, että tulen jakamaan se teidän kanssanne. Ei henkilökohtaista, mutta mitä olen sitten saanut tietää. Tuo termi ihmisen poika esiintyy Uudessa testamentissa 84 kertaa. Niistä ylivoimainen enemmistö 69 on Matteus, Markus, Luukas. Sitten muistaakseni, oliko 10 vai 12 kertaa Johanneksen evankeliumissa, kerran hebrealaiskirjeessä, kerran apostolien teoissa ja kerran ilmestyskirjassa. Titteli Jumalan poika on muistaakseni vähän yli 40 kertaa. Ja titteli Daavidin poika vain sitten muutaman kerran, lähinnä Matteuksen evankeliumissa, mutta löytyy hiukkasen muualtakin. Mutta
Ehkä aika monelta on mennyt ohitse Raamattua tuntevaltakin, että tuohon termiin ihmisen poika on sisällytetty koko Jumalan pelastusilmoitus aivan alusta loppuun saakka. Mistä Jeesus otti tuon? Minkä hän tiesi aikalaistensa tietävän ja tuntevan? Se löytyy Danielin kirjan luvusta 7 ja me luemme sieltä jakeet 13 ja 14. Minä näin yöllisessä näyssä ja katso taivaan pilvissä tuli ihmisen pojan kaltainen. Ja hän saapui vanhaikäisen tykö ja hänet saatettiin tämän eteen. Ja hänelle annettiin valta, kunnia ja valtakunta. Ja kaikki kansat, kansakunnat ja kielet palvelivat häntä. Hänen valtansa on iankaikkinen valta, joka ei lakkaa. Ja hänen valtakuntansa on valtakunta, joka ei häviä. Täältä Jeesus varmasti otti tuon tittelin ihmisen poika. Hän tiesi, että juutalaisten uskonnollisissa johtomiehissä se herättää silmittävän vihan. Jeesus tiesi heidän tietävän, että termi ihmisen poika ikivanhastaan juutalaisuudessa liitetään Messiaaseen. Se liittyy siis jumaluuteen itseensä ja nimenomaisesti vielä Messiaaseen. Jeesus tiesi heidän tietävän. Vielä kerran, hän tiesi, että se nostaa vihan ja raivon. Mutta hän ei tehnyt sitä, hän ei käyttänyt sitä titteliä kiusatakseen ihmisiä. Vaan niin kuin sanoin jo, siihen sisältyy alusta loppuun koko Jumalan pelastusilmoitus. Eri puolilta tuotuna, kun käydään lävitse nuo mitä Raamattu, Uusi testamentti ihmisen pojasta puhuu. Mutta pari sanaa tuosta jakeesta 14. Hänelle annettiin valta, kunnia ja valtakunta, ja kaikki kansat, kansakunnat ja kielet palvelivat häntä. Hänen valtansa on iankaikkinen valta, joka ei lakkaa, ja hänen valtakuntansa on valtakunta, joka ei häviä. On valtavan ihana tietää se, että tätä kohti ollaan kuitenkin kaikkien myrskyjenkin lävitse menemässä. Eeli oli nyt 9-vuotias, Eeli oli 6-vuotias, 3 vuotta sitten hän kuuli kerran Neuvostoliiton vanhan kansallislaulun sanoja, sä suuri ja mahtava Neuvostoliitto, sun synnytti valtava Venäjän maa. Sun luonut on kansojen yhteinen tahto, sun mahtis on säilyvä aikojen taa. 6-vuotias pikkumies katselee silmät pyöränä ja sanoo, mutta isi, siinä on 2 suurta valhetta. Sitä ei luonut kansojen yhteinen tahto, eikä se mahti tule säilymään aikojen taa. Mutta me saamme valtakunnan, joka ei järky. Me olemme sitä kohti matkalla. Kaikki kansat, kansakunnat ja kielet palvelivat häntä ja hänen valtansa on iankaikkinen valta, joka ei lakkaa. Ja hänen valtakuntansa on valtakunta, joka ei häviä. Kun me tulemme katselemaan aika kipeitäkin asioita, niin pitkästä aikaa minulle tuli lukea 2-3 kohtaa Jumalan voidellun välikappaleen C.H. McIntoshin Mooseksen kirjoja koskettelevista kirjoista. Minulla on osa numero 1 ja 3 täällä mukana. Ja minä koin, että Herra haluaa, kun me tulemme katselemaan niin vakavia asioita aivan pian, että katse ja kiintopiste olisi kuitenkin koko aika hänessä, joka verellään maksoi meidän syntivelkamme. Täältä sivulta 131. Jos syntinen kuultuaan evankeliumin suloisen sanoman, voisi nähdä Jumalan täyden kirkkauden ja sitten jälleen loisi katseensa oman sydämensä tutkimattomaan ja pohjattomaan turmelukseen, kuurahtaisi hän varmaan, miten minä voisin milloinkaan päästä Jumalan yhteyteen, miten minä voisin milloinkaan asua tuollaisessa kirkkaudessa ja mistä syntinen löytää vastauksen näihin kysymyksiin. Löytääkö hän sen itsestään? Eipä suinkaan. Mutta hän tuo siunattu isän ainoa poika, joka tuli isän helmasta tänne ristin päälle ja meni hautaan ja haudan syvyydestä jälleen meni kunnian istuimelle. Hän on oman olentonsa työnsä kautta yhdistänyt nuo 2 äärimmäisyyttä. Ei ole korkeampaa ja pyhempää paikkaa kuin isän helma, jossa poika on ollut ikuisuuksista lähtien. Eikä ole syvempää alennusta
kuin ristiin kuolema ja hauta, mutta kummassakin löydän Kristuksen. Voi mikä hämmästyttävä ja ihana totuus. Näen hänet isän helmassa, mutta näen hänet myös haudassa. Hän meni kuolemaan ja synkkään hautaan, jättääkseen sinne kansansa kaikki raskaat synnit ja rikokset. Hänen hautansa on siis kaiken synnin ja ihmisluonnon turmeluksen loppu. Kaiken saatanan vallan ja voiman loppu. Ja hänen ylösnousemisensa kohottaa meidät kaiken tämän yläpuolelle. Halleluja. Oi mitä se on, kun Jumalan pyhä henki voitelee itsessään halvan ja vaatimattoman inhimillisen välikappaleen. Nyt, rakkaat, rakkaat ystävät, ennen kuin luen seuraava kohdan. Ihmisen poika. Rabbinistisessa juutalaisuudessa yksi tunnetuimpia nimiä on mies rabbi nimeltä Akiva. Hänet tunnetaan koko nimellä Akiva ben Joosef. Hän syntyi noin 50 Messiaan Jesuan jälkeen, siis aivan apostolisen voiman ja voitelun vielä ollessa palava. Ja hän lähti tästä ajasta ikuisuuteen noin 135 jälkeen Messiaan. Tämä rabbi Akiva sanoi, että jos joku, kuka tahansa, rohkenee kutsua itseään nimellä ihmisen poika, hän on ansainnut kuoleman. Aivan niin kuin Jesuan jumaluus tulee täällä esiin, niin uskonnolliset johtomiehet sanovat, mitä me muuta tarvitsemme. Hän on pilkannut Jumalaa, hän on kuolemanoma. Mutta minä sanon uudelleen. Rabbinistisen juutalaisuuden yksi merkittävimmistä alkuunpanijoista rabbi Akiva sanoi, jos kuka tahansa käyttää titteliä ihmisen poika, hän on ansainnut kuoleman. Tämä mies eli Rooman aikansa antikristushallinnan ja vallan aikana ja alaisuudessa. Ja julma Rooma kielsi häntä kuoleman tuomion uhalla opettamasta Tooraa, siis lähinnä viittä Mooseksen kirjaa, josta me lähdimme tänään liikkeelle. Rabbi Akiva ei ollut peloteltavissa. Sille valolle, joka hänellä oli, hän Israelin pyhän kasvojen alla oli valmis henkensä antamaan. Ja niin meni, että julma Rooma laittoi yhden kaikkein kammottavimmista murha operaatioista toimeen rabbi Akivan kohdalla. He nylkevät hänet elävältä. Lähtevät täältä, ja kun he menevät nylkien ylöspäin, rabbi Akiva toistaa, Shma Israel Adonai Eloheinu Adonai Echad. Kuule Israel, Herra meidän Jumalamme, Herra on yksi. Kun he tulevat rabbi Akivan otsaan ja nylkevät sen auki, sillä hetkellä rabbi Akiva sanoo sen viimeisen sanan, Echad, yksi, ja lähtee tästä julmasta maailmasta Herransa tykö. Hän oli valmis maksamaan hinnan. Hän oli ollut sokea termille ihmisen poika, mutta hän oli valmis maksamaan omalla elämällään hinnan siitä, että hän ei ole peloteltavissa eikä uhkailtavissa pois Israelin pyhän kirjoituksista, eikä imarreltavissa eikä houkuteltavissa. Ja sellaisia palvelijoita Herra etsii tänä päivänä täältä Suomen Sionista, jotka eivät ole, olen tästäkin kirjoittanut koin voimakkaasti Facebookiin, jotka eivät ole enempää peloteltavissa ja uhkailtavissa kuin imarreltavissa ja houkuteltavissakaan pois Jumalan pyhästä ilmoituksesta. Rakkaat ystävät, tuli tähän väliin yhtäkkiä
Herra varmasti muistutti, että vaikka Eeli ei ole tänään mukana, niin elämän tilanteen ja vaiheeni eivät ole edelleenkään kaikkein helpointia ja minun on lähdettävä tänäänkin heti sen jälkeen, kun kokous on ohi. Mutta Vili Jorman kanssa tässä juttelimme, että jos Herra ensi vuoden antaa, niin helmikuusta alkaen olen täällä teidän kanssanne kerran kuukaudessa kesään saakka. Ja silloin varmasti Herra tulee järjestämään ja antamaan myöskin tilaisuuksia ja tilanteita. Saamme yhdessä rukoilla ja viedä Herralle kaikkia näitä asioita. Mutta me jatkamme nyt tässä sanassa. Kun olin Herran neuvottelussa, niin kuin kaivoveli täällä sanoi, tätä asiaa tutkinut, niin yhtäkkiä Pyhä Henki vei sellaisiin asioihin, emme menekään aivan vielä. Minä luen nyt tämän toisen kohdan tästä ensimmäistä Mooseksen kirjaa koskettelevasta Jumalan miehen kirjoittamasta sivu 191. Ellei Abrahamilla Moorian vuorella olisi ollut uskoa, eihän olisi ollut muuta kuin mieletön murhaaja. Mutta jos myönnämme, että hänellä oli usko, hän on kuulijainen Jumalan palvelija, Jumalaa pelkääväinen ja vanhuskas mies. Mutta usko on koeteltava. Minä olen 30 vuotta sitten tehnyt nämä alleviivaukset. Ja yhtäkkiä Pyhä Henki alkoi muistuttaa, kaiva esiin se osa, missä tämä kohta on. En muistanut, missä näistä viidestä osasta se on, mutta Herra antoi sen löytyä. Mutta usko on koeteltava. Mitä hyötyä, veljeni, siitä on, jos joku sanoo itsellään olevan uskoa, mutta hänellä ei ole tekoja. Jaakob 2 ja 14. Voimaton ja hedelmätön tunnustus ei tyydytä Jumalaa eikä ihmistä. Jumala etsii todellisuutta, todellista uskoa ja kunnioittaa sitä kaikkialla, missä hän sitä tapaa. Ihmiset taas eivät saata käsittää ja nähdä muuta kuin sellaista elävää uskoa, joka ilmenee teoissa. Ja nyt, rakkaat ystävät, minä pysähdyn pieneksi hetkeksi ennen kuin jatkan pienen kappaleen vielä. Kaikki se, mitä jaan teidän kanssanne, mitä Herralta olen saanut, se ei kohdistu mihinkään nimenomaiseen seurakuntaan eikä kirkkokuntaan, vaan sillä tavalla, että kaikki valtias Jumala katselee Suomen Siionina itseään pitävää joukkoa. Olkoon minkälainen lipuke ja nimi oven päällä kirkkokuntaa todistaen tahansa. Aivan niin kuin Nehemian ja Danielin päivinä, Jumalan ihminen menee Jumalan kasvojen eteen, tunnustaa omat syntinsä niin kuin Nehemia. Minä ja minun perhekuntanikin olemme syntiä tehneet. Ja sitten vie kansan pois poikkeamisen ja synnit ja pahat teot elävä Jumalan eteen. Niin tässä tänäänkin me emme osoittele yhtään kirkkokuntaa emmekä seurakuntaa, vaan katselemme niin kuin Jumala katselee tässä vakavassa hetkessä Suomen Siionia. Kun lähestyvät vyöryn lailla nuo, mitä hollantilainen veli profetoi puutarhan haudalla. Nyt luen tämän yhden kappaleen täältä McIntosin tekstiä. Meitä ympäröi kaikkialla tunnustukset ja nimikristillisyys. Jokainen puhuu uskosta, mutta siitä huolimatta se usko on kallis ja harvinainen jalokivi. Nimittäin se usko, joka saattaa meidät hylkäämään turvalliselta näyttävän näkyväisten tukien rannan ja lähtemään ulapalle taistelemaan tuulta ja aaltoja vastaan, eikä ainoastaan taistelemaan niitä vastaan, vaan myös voittamaan siinä taistelussa, vieläpä silloinkin, kun näyttää siltä, kuin mestari nukkuisi veneessä. Oi rakkaat ystävät, 80-luvun alkupuolella profeetallisella lahjalla voideltu veli Peräseinäjoella laski kätensä ylleni. Tämä oli näkyjä ja on 80-vuotiaana tänä päivänä yhä näkyjen ja ilmestysten mies. Hän laski kätensä ylleni ja hän sai ilmestysnäyn ja profetian.
Hän sanoi, että sinä olet, veli, suuren meren rannalla, laiturin päässä, valmiina lähtemään merelle. Mutta minä en näe vaimosi lähtevän kanssasi sinne. Silloinkin, kun näyttää siltä, että mestari nukkuu veneessä, niin tämän maailman meren myrskyt ja aallot ovat hänen hallinnassaan. Jos ja kun me vain liikumme käsi Jeesuksen kädessä. Näitä katsellessani, nyt minun on otettava Raamattu kansalle käännös, koska Seppo Seppälä, joka maamme parhaita hebrean kielen tuntijoita, on oikeastaan yksin vastannut Vanhan testamentin käännöksestä Raamattu kansalle käännöksessä. Profeetta Hosean kirjan toinen luku. Kun te tulette sinne, niin minäkin käännän kyllä myöskin tämän kolme käännöksen. Nimittäin jaemerkinnät poikkeavat hiukan näissä kahdessa. 3:3 käännöksessä se on Hosea 2, jakeesta 9, muutamia jakeita eteenpäin. Ja täällä Raamattu kansalle me lähdemme Hosea 2, jakeesta 14. Täällä on väliotsikko, Herra armahtaa ja kihlaa Israelin. Mutta ensin hän katselee kansan syvää lankeemusta. Minä hävitän hänen viiniköynnyksensä ja viikunapuunsa, joista hän on sanonut, ne ovat minun palkkani, rakastajani ovat ne minulle antaneet. Minä annan niiden metsittyä ja villieläimet nakertavat niitä. Minä vaadin hänet tilille niistä päivistä, joina hän poltti suitsutusta baaleille, koristautui renkaisiinsa ja kaulakäätyihinsä ja kulki rakastajiensa jäljessä, mutta unohti minut, sanoo Herra. Sen tähden katso, minä suostuttelen häntä, vien hänet autiomaahan ja puhun hänen sydämelleen. Nämä otsikoi Facebookiin, kun pyhä Jumala vie seurakuntansa autiomaahan. Ja kirjoitti sinne myöhemmin, miksi hän vie. Koska siinä lankeemuksen tilassa, josta Suomen siivon on, missä se on poikennut kauas elävän Jumalan yhteydestä, se ei palaa sieltä ihmispumpatuissa ylistyskokouksissa, ei koskaan. Ja rakkaat ystävät, jos synti on tullut, niin yrittää ylistämällä poistaa sitä, on hirvittävä hengellinen petos ja valhe. Se lähtee vain tekemällä parannuksen, hylkäämällä synnin ja turvaamalla ristillä täytettyyn työhön. Ja niin kuin Tino täällä laulun yhteydessä sanoi, antaa Jesuan veren huuhtoa synnit meren syvyyteen. Se lähtee vain sillä. Mutta Herra laittoi minut kirjoittamaan Facebookiin, koska siellä ylistyskokouksissa tämä tila ei korjaannu. Ainoa tapa ja paikka, missä Herra pääsee puhumaan meidän sydämellemme, on, että hän vie meidät autiomaahan. Hän vie meidät erämaahan. Hän vie meidät ahjoon ja ahdistuksiin ja koetuksiin, jossa me ymmärrämme, me emme selviä huomispäivästä ilman elävän Jumalan kättä. Sen tähden katso, minä suostuttelen häntä, vien hänet autiomaahan ja puhun hänen sydämelleen. Sydämen uskolla tullaan vanhuskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Roomalaiskirje 10. Jae 10. Ja sitten jae 17 on hämmästyttävä profeetallinen jae.
sieltä, siis sieltä autiomaasta. Sieltä minä annan hänelle viinitarhan ja muutan Aakkorin laakson toivon portiksi. Siellä hän vastaa kutsuuni niin kuin nuoruutensa päivinä, niin kuin sinä päivänä, jona hän lähti Egyptin maasta. Jälleen tullaan siihen, mitä me luimme jo johdatosanassa. Pyhä Henki muistutti Mooseksen kautta, että Herra on siirtänyt teidät sitä Faaraan tiiliorjuudesta siihen maahan, jonka Jumala on kansalleen varannut ja valmistanut. Ja me näemme, jokainen tiedämme, Jumalan evankeliumin voima on meidät, jokaisen uskovan, siirtänyt pimeydestä vankeuteen ja saatanan vallasta Jumalan rakkaan pojan valtakuntaan. Täällä Hosean kauttakin Herra muistuttaa. Siellä hän vastaa kutsuuni niin kuin nuoruutensa päivinä, niin kuin sinä päivänä, jona hän lähti Egyptin maasta. Aakkorin laakso toivon portiksi. Se on aivan vallan merkillinen. Mutta nyt täältä veli Mark Intosin kolmatta Mooseksen kirjaa koskettelevasta tutkistelusta pieni pysähdyttävä katkelma sivuilta 239 ja 240. Mutta armossaan ja kärsivällisyydessään hän antaa parannuksen aikaa. Mutta ellei nuhteista, varoituksista ja ojennuksista ole apua, hän antaa kuritustuomiosa kohdata sitä. Tästä kaikesta saamme monta tärkeää ja hyödyllistä opetusta seurakuntaan nähden. Nuo 7 Aasian seurakuntaa ovat mitä selvimpiä esimerkkejä huoneesta, joka on papin valvonnan ja tuomiovallan alaisena. Tutkikaamme niitä tarkoin. Rukoile Jumalalta valkeutta. Nämä opetukset ovat arvaamattoman tärkeitä. Ja sitten näette, tämänkin olen yli 30 vuotta sitten paksulla kaksoisalleviivauksella sinisellä tehnyt tuonne. Meidän ei tulisi milloinkaan asettua mukavaan lepoon niin kauan kuin seurakunnassa ilmenee jotakin epäiltävää. Tosin saattaa kiusaus kuiskata meille, ettei se meitä liikuta, mutta sellainen liikuttaa jokaista, joka rakastaa huoneen Herraa. Jokaiselle tulee tämän huoneen puhtauden olla tärkeänä, ja jos siitä huolenpidosta luovumme, ei siitä suinkaan ole meille kunniaa Herran päivänä. Nyt tuo merkillinen sana, että hän antaa Aakkorin laakson toivon omeksi. Se ei luonnollisen ihmisen teologiaan ikinä juolahtaisi, niin kuin ei kyllä mikään muukaan. Me menemme Joosuan kirjan lukuun 7. Luvussa 6 on kerrottu ihana, voittoisa eteneminen Jumalan väkevän käden alla. Jerikon muurit ovat sortuneet. Vahva Jeriko linnoituksineen on sortunut, kun Jumalan voiman alla Jumalan kansa liikkuu. Mutta sitten, kun tullaan lukuun 7, Jerikoon verrattuna edessä on aivan vähäpätöinen Ain kaupunki. Ja kansa lähtee vähän ylpeänä tähän maanvalloitusmissioon ja huonosti käy. Ja Herra näyttää, miksi käy huonosti. Joosua kirjan 7. luku alkaa näin. Mutta israelilaiset menettelivät uskottomasti anastamalla itselleen tuhon omaksi vihittyä. Sillä Aakan Karmin poika, joka oli Sabdin poika, joka Serahin poika, Juudan sukukuntaa, otti itselleen tuhon omaksi vihittyä. Silloin syttyi Herran viha israelilaisia kohtaan. Joosua lähetti miehiä Jerikosta Aihin, joka on lähellä Aavenia, itäänpäin Beettelistä, ja sanoi heille näin. Menkää vakoilemaan maata. Niin miehet menivät ja vakoilivat Aita. Kun he palasivat Joosuan luo, sanoivat he hänelle, älköön koko kansa menkö, vaan menköön noin 2 tai 3 000 miestä Aita valloittamaan,
Älä vaivaa koko kansaa sinne, sillä niitä on vähän. Hengellinen ylpeyskin oli jo tullut. Niin meni sinne kansasta noin 3000 miestä, mutta he kääntyivät pakoon Ain miesten edestä. Joosua tietää hengessään heti, nyt Jumalan kansan keskelle on tullut jotakin sellaista, minkä tähden ei ole mitään mahdollisuutta selvitä vähäpätöisestä Aista voittajana, ellei pyhän Jumalan kasvojen alla vanha liiton seurakunta laita kuntoon sitä asiaa, jossa on pois poikettu. Ei etene hengellinen voittokulku ennen kuin se tapahtuu. Ja niin, kun eletään vanhan liiton aikaa, pyhä Jumala toimii määrätyllä tavalla. Mutta jälleen me löydämme, ja kaikki Raamattua tuntevat te muistatte, ensimmäistä korintolaiskirjeestä, kaikki ennen kirjoitettu on kirjoitettu opiksi meille ja varoitukseksi meille, joille maailman aikojen loppukausi on tullut. Niin myös tämä. Mistä me luemme? Joosua 7, jakeesta 7. Joosua sanoi, voi Herra, Herra, minkä tähden toit tämän kansan Jordanin yli, antaaksesi meidät amorilaisten käsiin ja tuhotaksesi meidät. Oi, jospa olisimme päättäneet jäädä tuolle puolelle Jordanin. Oi Herra, mitä sanoisinkaan, kun Israel on kääntynyt pakoon vihollistensa edestä. Kun kanaanilaiset ja kaikki muut maan asukkaat sen kuulevat, niin ne saartavat meidät ja hävittävät meidän nimemme maan päältä. Mitä aiot tehdä suuren nimesi puolesta? Mutta Herra sanoi Joosualle, nouse, miksi makaat kasvoillasi? Israel on tehnyt syntiä. Minä pysähdyn jälleen. Raamatun Jumala, samalla kun hän katselee meitä jokaista yksilönä, hän katselee seurakuntakokonaisuutta. Kun me halajamme Herran voiman ilmestymistä ja sairaiden paranevan ja rampojen nousevan tuoleistaan, rakkaat ystävät, sen seurakuntakokonaisuuden keskellä ei saa olla helliteltynä tuhon omaksi vihittyä, joka estää Jumalan pyhän hengen voiman ilmestymisen. Vielä kerran, samalla kun Raamatun Jumala katselee meitä yksilöinä, me emme voi itseämme, emmekä toinen toistamme pelastaa. Jumala katselee seurakuntaa kokonaisuutena. Minä olen tuntenut sellaisia Jumalan ihmisiä. Jotkut kyllä puhuvat pilkaten, että kyllähän te muistelette muinaisia Viipurin aikoja. Sietäisi muistella tänäkin päivänä, kuinka Jumalan pyhyys ilmestyi. Minä istuin Turun helluntaiseurakunnan rukoussuonella 80-luvun alussa. Vanha Jumalan ihminen Sylvia Ekvist, jonka Matti ja Sirkka täällä tuntevat ja muistavat. Oli seurakunnan juhlakokous. Hän nousee etupenkissä, vanha, vanha Jumalan nainen, Jumalan täti. Ja hän sanoo, että hän pyytäisi sanoa täällä, että pyydettäisiin Jumalaa palauttamaan meidät siihen aikaan, mitä silloin koettiin. Kun mikään salasynti ei kestänyt Jumalan seurakunnan keskellä, se paljastui, kun Jumalan omat tulivat koolle. Saarnaja, joka johti sitä, ei koskaan toistanut sitä. Vain Sylvian takana istuvat, kuten minä kuulisen. Saarnaja vesitti kaiken. Sylvia muistelee ihania Viipurin päiviä, ja niitä mekin saamme muistella. Oi rakas Herra, mikään salasynti ei kestänyt seurakunnan keskellä. Ja nähtiin myös väkevää Jumalan voiman ilmestymistä. Kun me tulemme kohta Aakkorin laaksoon, niin sanon tässä jo nyt, rakkaat ystävät, alkaen täältä puhujapulpetin tältä puolelta tällä hetkellä. Kaikki valtias Jumala katselee, mitä tuhon omaksi vihittyä on täällä hellittynä ja sallittuna tällä hetkellä, tänä iltana. Ja Jumala tulee puhdistamaan kuimatantereensa.
ja aloittaa meistä Jumalan seurakunnasta. Konnun Pellen arvonimen saanut Arne Ylppö, joka Erkki Karjalaisen kanssa julisti paljon vankiloissakin 50-luvulla, 60 ja niin edelleen, joka profetoi, Arne Ylppö siis, 60, että ennen Jeesuksen tuloa kaksi voimallista tuntomerkkiä. Jugoslavian alue on myllerrysten kourissa ja verivirtaa Jugoslavian alueella. Se on täsmälleen toteutunut. Verivirtasi kammottavalla tavalla. Jugoslavia ei enää ole. Se hajosi kuuteen niin sanottuun itsenäiseen valtioon. Toinen oli erikoisesti Euroopan romaanien keskuudessa valtavan voimakas hengellinen herätys. Ja se on totta tänä päivänä. Se vyöryy Euroopan maissa erikoisella tavalla Jumalan voimassa eteenpäin. Arne oli profeetta monella tavalla. Minä olen kertonut hiljattainkin jossakin, mutta se on sellainen asia, joka tähän aihepiiriin en ole koskaan kertonut. Arne tapaa kaupungilla, määrätyssä kaupungissa, veljen, joka on vankilassa tullut hänen kokouksellaan uskoon. Ja pyytää, että kun illalla on kokous siellä ja siellä, niin voitko tulla todistamaan Herrastasi. Veli lupaa, tulen ihan ilomielin. Arne istuu siellä edessä, kun tulee hetki, että tämä veli lähtee sieltä kävelemään puhujapaikkaa kohti. Ja vähän ennen, kun hän pääsee sinne lavalle, Arne ponkaisee pystyyn ja lyö kädellään, tseis! Ja kajauttaa vierasta tulta alttarilla. Ja siihen pysähtyy tämän eteen tulevan vaikka. Mutta hänellä on armo tunnustaa. Hän on langennut ja elää julkisynnissä. Ja hän jättää sen siinä vapahtajan jalkojen juureen veren puhdistukseen itsensä. Ja Herra uudistaa hetkessä tekonsa niin, että veli saa jälleen matkaa ja jatkaa matkaansa kiittäen ja iloiten. Mutta Arnen nöyryys, hän ei pelännyt omien kasvojen menettämistä, että minä pyysin ja nyt paljastuukin tällainen. Mutta hänellä oli myös nöyrällä miehellä rohkeutta tuoda se, mitä Herra oli juuri siinä hänelle näyttänyt. Hänen asennettaan Jumalan pyhän sanan äärellä kuvaa, kun hän opiskeli oikeustieteellisessä, kun tuli uskoon. Ja Ylppöjen ylpeä suku kauhistui, kun hän lopetti oikeustieteen opinnot. Arne oli hoitaessut kädellä, että Kristus on lain loppu. Ja näin se on. Kun elävä Jumala ilmestyy. Joosua 7, jakeista 12. Sen tähden israelaiset eivät voi kestää vihollistensa edessä, vaan heidän täytyy kääntyä pakoon vihollistensa edestä, sillä he itse ovat vihityt tuhon omiksi. He itse ovat vanhan liiton seurakunta. He ovat vihityt tuhon omiksi. En minä enää ole teidän kanssanne, ellette hävitä keskuudestanne tuhon omaksi vihittyä. Nouse, pyhitä kansan ja sano, pyhittäytykää huomiseksi, sillä näin sanoo Herra, Israelin Jumala. Sinun keskuudessasi Israel on jotakin tuhon omaksi vihittyä. Sinä et voi kestää vihollistesi edessä ennen kuin olette poistaneet keskuudestanne tuhon omaksi vihityn. Ja sitten tulee jumalallisella arvovallalla. Se ei ole pyyntö, se on määräys. Astukaa siis huomenna aamuna sukukunnittain esiin. Ja se sukukunta, johon Herran arpa osuu, astukoon esiin suvuittain. Ja se suku, johon Herran arpa osuu, astukoon esiin perhekunnittain. Ja se perhekunta, johon Herran arpa osuu, astukoon esiin mies mieheltä. Herra etenee seurakuntakokonaisuudesta yksilö. Niin kuin hän aina tekee. Muuten juuri tällä hetkellä tulee sydämelle, miten Herra pitää meitä vastuullisina, niin kuin Nehemian päivinä, Danielin päivinä,
Daavidin päivinä siellä toinen Samuel, olikohan 20-23, luku alkaa, että maassa oli suuri nälänhätä 3 vuotta. Daavid ihmettelee, miksi näin on. Herra sanoo, että Saulin tähden, verivelan alaisen suvun tähden, koska vuodattiin paljon gibeonilaisten verta. Daavidilla ei ollut osaa eikä arpaa siihen verenvuodatukseen. Mutta Daavid käsittää, että hän on osa tätä vanhan liiton seurakuntaa. Eikä hän voi katsella, vaikka olikin varjeltunut tuolta pahuudelta, ei hän voi katsella ylpeydessä jostakin sivusta. Hän kantaa koko seurakunnan kanssa Jumalan pyhän rangaistustuomion nälän hätä 3 vuotta, koska seurakunnan toimesta, seurakunnan keskuudesta vuodatettiin verta. Herran oli pysäytettävä kansa niin järkyttävällä tavalla 3 vuotta. Nälän hätä. Oi rakas Herra, jospa me näkisimme tosiaankin, että me emme aja luterilaisten asiaa, me emme aja helluntailaisten asiaa, me emme aja katolilaisten asiaa. Meidät on kutsuttu ajamaan elävän Jumalan asiaa ja Herran Jeesuksen evankeliumia. Mutta se, jolta tavataan tuhon omaksi vihittyä, poltettakoon tulessa. Hän ja kaikki, mitä hänellä on, sillä hän on rikkonut Herran liiton ja tehnyt häpeällisen teon Israelissa, jae 15. Sitten Joosua antaa tuon arvan langeta, niin kuin hän on edellä sanonut, ja me hyppäämme jakeeseen 19. Silloin Joosua sanoi Aakanille, poikani, anna Herralle Israel Jumalalle kunnia, anna hänelle ylistys, tunnusta minulle, mitä olet tehnyt, äläkä salaa sitä minulta. Koska olette kuulleet tämän ihmisosaamisella pumppaavan ylistysliikkeen, ylistävän Herraa näin, että annetaan Herralle ylistys ja kunnia tunnustamalla synnit ja panemalla pois se, mikä ei kestä Jumalan pyhien kasvojen edessä. Anna Herralle Israelin Jumalalle kunnia, anna hänelle ylistys, tunnusta minulle mitä olet tehnyt, äläkä salaa sitä minulta. Niin Aakan vastasi Joosualle ja sanoi, minä olen todella tehnyt syntiä Herraa Israelin Jumalaa vastaan, sillä näin minä tein. Kun minä näin saaliin joukossa kauniin sinearilaisen vaipan, siellä lakeuksilla rakennettiin kerran Baabelin torniakin. Kaiken ihmisuskonnon jumalattomuuden symbolia. He sanoivat, että ettemme hajaantuisi yli kaiken maan. Niin Jumala jatkoi, että hyvä on, minä hajotan teidät ympäri maan. Sekoitti heidän kielensä, he eivät enää ymmärtäneet toisiaan. Eivätkä kyenneet sitä jumalatonta rakennelmaa jatkamaan. Kun minä näin saaliin joukossa kauniin sinearilaisen vaipan, 200 sekeliä hopeata ja kultalevyn, 50 sekelin painoisen, niin minussa syttyi niihin himo. Minussa syttyi himo. Herran kasvatti veli Jaakob kirjoittaa kirjeensä 4. luvun alussa. Mistä tulevat taistelut teidän keskuudessanne? Eivätkö himoista, jotka asuvat teidän jäsenissänne? Ja rakkaat ystävät, olipa kyseessä perheriita tai maailmansota, niin se taistelu alkaa aina ihmisen ajatusmaailmassa. Se alkaa aina ihmisen jäsenissä. Eikä Jaakob tarkoita vain jotakin fyysistä seksuaalista himoa. Se voi olla vallan himo. Se voi olla kunnian himo. Jumala ei pidä näitä jumalattomia ateisteja siinä vastuussa, missä meitä Jumalan omia. Mutta kyllä tämä maailma näyttää nopeasti. Tämä pääministeri Marinkin ryhtyi kansantaloutta pistämään kuntoon.
vuokraamalla satojen tuhansien yksityiskoneja lentämällä Pariisin ilmastokokoukseen. Ensi töikseen pitää saada maailman mahtavien ja valtaa pitävien joukkoon oma merkkinsä ja puumerkkinsä. Voi näitä tyttöressukoita. Voi Suomen maata. Mutta rakkaat, rakkaat Jumalan ihmiset, minä sanon uudelleen. Raamattu tuntee sellaisen, että Jumalan kansan, jumalattomuuden ja poikkeamisen tähden Herra antaa vallan pitäjät, jotka eivät kykene maata luotsaamaan. Me olemme Suomen maassa tänä päivänä tällaisessa pisteessä. Kun minä näin saaliin joukossa kauniin siniarilaisen vaipan, 200 sekeliä hopeata kultalevyn, 50 sekelin painoisen, niin minussa syttyi niihin himo, ja minä otin ne. Ne ovat kätkettynä maahan keskelle minun telttaani, hopea alimpana. Niin Joosua lähetti miehiä ottamaan selkoa, ja ne juoksivat telttaan. Siellä oli kätkö hänen teltassaan, hopea alimpana, ja he ottivat ne teltasta, veivät ne Joosuan ja kaikkien israelaisten luo ja panivat Herran eteen. Niin Joosua yhdessä koko Israelin kanssa otti Aakanin, Seerahin pojan, hopean vaipan ja kultalevyn sekä hänen poikansa, tyttärensä, härkänsä, aasinsa, lampaansa, telttansa ynnä kaikki mitä hänellä oli. Ja he veivät ne Aakkorin laaksoon. Muistatko, mitä luimme Hoseasta? Herra antaa Aakkorin laakson toivon oveksi sellaiselle Jumalan kansalle, joka tekee parannuksen oikeassa paikassa Jumalan pyhien kasvojen alla. Ynnä kaikki, mitä hänellä oli, ja he veivät ne Aakkorin laaksoon. Ja Joosua sanoi, miksi olet syössyt meidät onnettomuuteen? Herra syöksee sinut onnettomuuteen tänä päivänä. Silloin koko Israel kivitti hänet kuoliaksi. He polttivat heidät tulessa ja kivittivät heidät. Ja he kasasivat hänen päällensä suuren kiviroukkion, joka vielä tänäkin päivänä on olemassa. Ja niin Herra lauhtui vihansa hehkusta. Sen tähden kutsutaan sitä paikkaa vielä tänäkin päivänä Aakkorin laaksoksi. Myöskin profeetta Jesaja näyttää, että Aakkorin laaksolla, se on laakea tasainen laakso melko lähellä Jerikoa. Se on tänä päivänä siellä olemassa. Israelin kansa tietää historiasta, kuinka äärimmäisen vakavalla tavalla se on Jumalan pyhyyden ilmestymispaikkana ollut. Mutta he tuntevat profeettojensa kautta myöskin, että se tulee olemaan selittämättömän siunauksen lakeus eräänä päivänä, kun on pantu pois kaikki, mikä on tuohon omaksi viittyä. Ja rakkaat ystävät, tässäkin Jeesus Kristus on sama eilen ja tänään ja ihan kaikkisesti. Se, mikä on kirjoitettu ennen, on kirjoitettu meitä varten, joille maailman aikojen loppukausi on tullut. Kun olin viime kesänä ensimmäisen kerran Ali Niemelän järjestämässä Ex-Criminal Day-tapahtumassa Lahden torilla. Minä olen kertonut siitä, minkälaisen Jumalan voiman koin, että en meinannut millään päästä sinne puhujalavalle. Ja tunsin Herran edessä, että paikka, jossa seisot, on pyhä. Riisu kengät jalastasi. Sitten oli Turussa evankeliumitalolla kokous ja minä rohkenin sanoa sen. Minä en silloin tiennyt, että Lahti antaa vielä uudelleen valtavan suurta kauppatoriaan koko päiväksi 6 tunniksi 12-6 tällaisen tapahtuman käyttö yhtä jaksoista Herran nimen korottamista ja toinen toistaan murtavampia todistuksia Jeesuksen veren evankeliumin muuttavasta voimasta. Minä en tiennyt, että sinne päästään vielä uudelleen. Ali oli sanonut, että selvästi huomaa ilmapiirin kovenevan kaikkialla. Ja kun laittaa mainoksia, vaikka kuinka niittaa ne lujasti kiinni, niin keksitään keinot, millä ne revitään seuraavaan päivään mennessä pois.
mutta nyt on annettu lupa ensi kesänä, jos Herra sen antaa. Siellä on jälleen monien tuntien mittainen ex-criminal day-tapahtuma. Mutta se, millä pyhyydellä minä koin ja ymmärsin jo silloin, kun en meinannut päästä kävelemään sinne lavalle, ja sitten Turussa sanoin. Kerroin nuo alin terveiset, että kovenee kaikkialla ilmapiiri. Niin minun täytyy olla hengessäni aika varma siitä, että olen Herralta kuullut sen, mitä sanon. Enkä nyt tarkoita kirjaimellisesti vain Lahden toria, mutta sitä hengellistä todellisuutta tarkoitan. Minä sanoin nimittäin, että mutta sitten, kun ensimmäinen rampa nousee pyörätuolistaan Lahden torilla, niin sen jälkeen perkele ei lepää hetkiäkään. Kun Jumalan hyvyys ja evankeliumin voima ilmestyy vastaan sanomattomana, ja rakkaat ystävät, meidän on varauduttava siihen, että kun me näemme apostolisten merkkien ilmenemän, minä toistan senkin tässä, jonka kuulin vuosikymmenet sitten, kun te rukoilette apostolista voimaa, oletteko valmiit ottamaan vastaan myöskin apostolisen vainon? Niin on aina ollut, ja niin on, ja niin tulee olemaan. Mutta Jumalan evankeliumin voima on suurempi kaikkia perkeleitä ja henkivaltojen voimia. Herra Jeesus riisui aseet hallituksilta ja valloilta. Meitä ei ole asettu häpeänalaiseksi. Henkivallot on pantu häpeänalaiseksi. Ja tämä maailma, joka pullikoi elävää Jumalaa vastaan, se on häpeänalainen. Lata Johansson sanoi, että siinä ei ole mitään miestä, ei hitustakaan miestä ampua kolme puolustuskyvytöntä miestä. Mutta se on mies, sanoi Late. Se on mies, joka pelkäämättä ihmisten edessä sanoo, että Jeesus Kristus on Herra. Amen. Ja että hänen verensä pesee synnistä puhtaaksi. Hän antaa syntejä anteeksi. Rakkaat ystävät, näin se on tänä päivänä. Näin se on tänä päivänä. Vielä palaan uudelleen tuohon Hosean profeetalliseen sanaan ehkä. Luemme sen täältä vielä uudelleen. Hosea 2, ja täällä ne on jakeet 16 ja 17. Sen tähden, katso, minä suostuttelen häntä, vien hänet autiomaahan ja puhun hänen sydämelleen. Nyt hän vie sinne, missä kaikki tuhon omaksi vihitty, myös tulee olemaan tuhon alaiseksi vihittyä. Jumala ei tingi pyydestään koskaan, mutta armo odottaa aina nöyrää ja katuvaa sydäntä. Heti siinä takana. Niin kuin olen tälläkin paikalla sanonut, mutta jos yksikin täällä on, joka ei ole kuullut, niin olen valmis sanomaan vaikka 100 kertaa sen. Eili oli 4-vuotias, kun olin Kaarinan uimahallin saunassa, ja hän kuuli siellä sanan kuolema. Hän kajautti kovalla äänellä, yksikään, joka uskoo Jeesuksen, ei ikinä kuole. 4-vuotias lapsi. Ja sitten hän käveli tämän vanhan papan eteen ja nosti lapsen silmät, joko sinä uskot Jeesukseen? Ja pappa sanoi, uskon rakas lapsi, ja vaikka olen jo näin vanha mies, niin minä olen Jeesuksen opetuslapsi. Oli se ihanaa, kun 4-vuotias lapsi ja vanha pappa järjestää uimahallin saunassa herätyskokouksen. Sitä me tarvitsemme tänä päivänä. Mutta miten Jumala, joka on rakkaus, miten hän sanoo? Hän tietää, että emme me pullipojat mene vapaaehtoisesti autiomaahan. Hän sanoo, että minä suostuttelen häntä. Kyllä tekisi mieli sanoa, että niin alhaalla kenkään ei kulje, ettei siellä Jeesus vaas. William Jokisen vanha murtava. Kuinka moni tietää muuten, että ei ainoastaan Härmässä ollut puukkojunkkareita ja häjyjä. Jokisen veljekset peräseen olivat pelättyjä puukkosanjareita ennen uskoon tuloaan. Mutta voi mikä nöyryys noissa veljeksissä Williamissa ja Eelissä oli. Eli Jokinen kirjoitti noita murtavia lauluja, niin alhaalla kenkään ei kulje, ettei siellä Jeesus olisi. Suostuttelen häntä, vien hänet autiomaahan
ja puhun hänen sydämelleen. Koska se ei ole järkeisuskoa, tämä Jumalan pelastava usko koskaan. Ei koskaan. Se täytyy tulla vähän alemmaksi. Siellä minä annan hänelle viinitarhan. Hän on edellä sanonut, että minä annan teidän viinitarhan kuvaa uskonnollista elämää. Viikunapuu on valtiollis-poliittisen Israelin symboli. Viinipuu on uskonnollisen elämän symboli. Öljypuu on taivaasta pyhässä hengessä annetun hengellisen elämän symboli. Mutta Herra sanoo täällä Hosea 2 jakeessa 14 ja 15. Te olette eläneet nyt sillä tavalla, että minä jätän koko teidän uskonnollisen systeeminne metsittymään niin, että mitään ei sieltä enää tule. Niin nyt hän sanoo, että minä annan sieltä Aakkorin laaksosta käsin, annan hänelle viinitarhan ja muutan Aakkorin laakson toivon portiksi. Siellä hän vastaa kutsuuni niin kuin nuoruutensa päivinä, niin kuin sinä päivänä, jona hän Egyptin maasta lähti. Ja näin se on, rakkaat ystävät. Näin se on tänä päivänä. Katsotaan paria kohtaa, jossa Jeesus ottaa sekä aikalaissanana että profeetallisena sanana itsensä ihmisen poikana esiin. Luukkaan evankeliumin luku 22 ja vaikkapa jakeista 66. Ja päivän valjetessa kansan vanhimmat ja ylipapit ja kirjanoppineet kokoontuivat, veivät hänet neuvostonsa eteen ja sanoivat, jos sinä olet Messias, Kristus, niin sano se meille. Hän vastasi heille, jos minä teille sanon, niin te ette usko. Ja jos kysyn, ette vastaa. Mutta tässä edes ihmisen poika. Hän ei sano Jumalan poika eikä Daavidin poika. Hän katselee pelastushistorian huipentumaa. Tästä edes ihmisen poika on istuva Jumalan voiman oikealla puolella. Silloin ne kaikki sanoivat, sinä siis olet Jumalan poika. Jeesus tiesi heidän, mitä he tulevat yhdistämään, tittelistä ihmisen poika. Että se liittyy juutalaisuudessa messiaanisuuteen erottamattomasti. Ja näin tämä murhan henki Jeesua kohtaan. Silloin he kaikki sanoivat, sinä siis olet Jumalan poika. Hän vastasi heille, tepä sen sanotte, että minä olen. Niin he sanoivat, mitä me enää todistusta tarvitsemme, sillä me itse olemme kuulleet sen hänen omasta suustansa. Toinen kohta, ilmestyskirja, jos minä oikein muistan, ilmestyskirja, luku 14, kyllä, ilmestyskirja 14, jakeista 12. Tässä on pyhien kärsivällisyys, niiden, jotka pitävät Jumalan käskyt ja Jeesuksen uskon. Ja minä kuulin äänen taivaasta sanovan kirjoita, autuat ovat ne kuolleet, jotka Herrassa kuolevat tästä edes. Totisesti, sanoo henki, he saavat levätä vaivoistansa, sillä heidän tekonsa seuraavat heitä. Ja minä näin ja katso valkoinen pilvi, ja pilvellä istui ihmisen pojan muotoinen. Päässänsä kultainen kruunu ja kädessänsä terävä sirppi. Ja temppelistä tuli eräs toinen enkeli huutaen suurella äänellä pilvellä istuvalle. Lähetä sirppisi ja leikkaa, sillä leikkuu aika on tullut ja maan elo on kypsynyt. Me olemme erittäin pitkällä tässä ilmoitussanassa. Ja pilvellä istuva heitti sirppisä maan päälle ja maa tuli leikatuksi. Ja taivaan temppelistä lähti eräs toinen enkeli, ja hänelläkin oli terävä sirppi. Ja alttarista lähti vielä toinen enkeli, jolla oli tuli vallassaan. Ja hän huusi suurella äänellä sille, jolla oli se terävä sirppi, sanoen, lähetä terävä sirppisi ja korjaa tertut maan viinipuusta, sillä sen rypäleet ovat kypsyneet. Ja enkeli heitti sirppinsä alas maahan ja korjasi maan viinipuun hedelmät, ja heitti ne Jumalan vihan suureen kuurnaan.
ja kuurna poljettiin kaupungin ulkopuolella, ja kuurnasta kuohui veri hevosten kuolaimiin asti 1600 vakuumitan päähän. Mutta näiden nykistävien, pelastushistoriaa huipentavien profeetallisten sanojen äärellä Herra vielä esittäytyy ihmisen poikana. Minä näin ja katso valkoinen pilvi, ja pilvellä istui ihmisen pojan muotoinen, päässänsä kultainen kruunu ja kädessänsä terävä sirppi. Minä huomaan kyseleväni yhtä erikoista asiaa, haluaako Herra tänään otettavan sitä esiin. Mutta katsotaan. Me käännämme Johanneksen evankeliumin luvun 15. Herra Jeesus täällä niissä suurissa viimeisissä puheissaan, ennen kuin hän sitten kärsi ja täytti lunastustyön, hän valmisti omiaan myöskin sinua ja minua, muistuttaa tästä perustavaa laatua olevasta asiasta. Johannes 15, jakeista 16. Te ette valinneet minua. Muistatteko, mitä luimme johdantosanassa 5 Mooses 6 luvusta? Herra menee fyysiset, maantieteelliset todellisuudet. Te ette itse ole mitään näistä omilla ansioillanne aikaa saaneet. Minä valitsin teidät ja minä annan ne lahjana teille. Mäkin tuossa sanoin jossakin, en muista missä osassa, kun Herra ottaa Mooseksen piskan huipulta kotiin, mutta näyttää ennen sitä koko luvatun maan. Mäkin tuossa tiivistää viisauden sanan jossakin tutkisteluissaan. Herra halusi näyttää luvatun maan Moosekselle, ei Joosuan valloittamana, vaan Israelin Jumalan lahjoittamana. Ja näin se on aina kaikessa. Te ette valinneet minua, vaan minä valitsin teidät ja asetin teidät, että te menisitte ja kantaisitte hedelmää ja että teidän hedelmänne pysyisi, että mitä ikinä te anotte isältä minun nimessäni, hän sen teille antaisi. Sen käsky minä annan teille, että rakastatte toisianne. Jos maailma teitä vihaa, niin tietäkää, että se on vihannut minua ennen kuin teitä. Jos te maailmasta olisitte, niin maailma omaansa rakastaisi. Mutta koska te ette ole maailmasta, vaan minä olen teidät maailmasta valinnut, sen tähden maailma teitä vihaa. Se viha on pukeutumassa tässäkin maassa jo siihen muotoon, että koko Raamattua vaaditaan kielletyksi kirjaksi. Koska se läpi valaisee ihmisen, halusi ihminen sitä tai ei. Jos te maailmasta olisitte, niin maailma omaansa rakastaisi. Mutta koska te ette ole maailmasta, vaan minä olen teidät maailmasta valinnut, sen tähden maailma teitä vihaa. Muistakaa se sana, jonka minä teille sanoin. Ei ole palvelija Herraansa suurempi. Jos he ovat minua vainonneet, niin he teitäkin vainoavat. Jos he ovat ottaneet vaarin minun sanastani, niin he ottavat vaarin teidänkin sanastanne. Mutta kaiken tämän he tekevät teille minun nimeni tähden, koska he eivät tunne häntä, joka on minut lähettänyt. Kun nyt kohta puoliin kuitenkin alamme lopetella, niin minä jaan teidän kanssanne jotakin. Tino tulee laulamaan yhden laulun vielä, me kiitämme sitä Herraa jo etukäteen, mutta minä olen löytänyt viimeisinä viikkoina itseni sen jälkeen, kun luen Eelille jotakin lastenkirjoja ja aina Raamattua, niin kuin hän pyytää. Ja sitten me rukoilemme. Joskus laulan monia lauluja. Edelleen ehdoton ykkönen on sydämellä Jeesuksen. Olla on niin suloinen. Olen satoja kertoja laulanut hänelle siitä saakka, kun hän oli pieni vasta maailmaan tullut laulua. Hän rakastaa sitä laulua. Monia muita laulua laulaa, kuinka koen, että Herra johdattaa. Joskus Eeli pyytää laulaa isi lisää. Hän saattaa sanoa laulua.
tulee pää olkapäälläni ja pistää käden ympäri. Yksi asia, mikä Herra on minulle antanut, että aamuin illoin aina kun rukoilemme ja pyydämme rakkaiden läheisten puolesta, että Herra siunaa, aina minä sanon, kiitos Jeesus edellistä. Tietään, että mikään tässä julmassa ja kovassa, kylmässä, vääristyneessä, kieroutuneessa maailmassa, niin lapsen sieluun anna turvaa. Mikään muu kuin sanoma rakastavasta taivaallista isästä, rakastavasta Jeesuksesta, jonka syliä vasten lapsikin saa painautua. Kyllä se oli kukaan liikuttavaa, kun eilen oli Eskarissa. Erään kerran, kun oli häntä hakemassa, hän kysyi, että arvaa isi, mihin käytiin koko päivä levon. Se oli pakollinen vielä Eskarissa. Hän sanoi, että isi, oli niin ihana kuunnella, kun yhtäkkiä rupesi hiljaa soimaan, tärit laittoivat maan korvessa kulkevi lapsen tie. Ja sitten hän sanoi, isi, minä käytiin koko päivä levon siihen, että minä rukoilin, että mahdollisimman monta lasta tulisi uskoon Jeesukseen. Jeesus varmaan kuuli sen rukouksen. Aamen. Lapsen rukoukset kuullaan 100% varmasti. Mutta yhtäkkiä jostakin muistojen sokkeloista alkoi nousta laulu, joka ei ole hengellinen laulu. Minä muistin, miten minä murruin kyyneliin, kun katsoin ja kuuntelin sitä. Ja vaikeata on ollut pysyä kasassa, kun olen laulanut sitä Eelille. Minä sanoin ensin, että tämä ei Eeli ole varsinainen hengellinen laulu. Mutta isillä alkoi yhtäkkiä tämä soida. Minä olin laulanut, se on 4-säkeistöinen. Olin laulanut, meni jossakin toisessa. Hän katsoi silmät pyöränä. Mutta isi, tuohan nyt vasta hengellinen laulu onkin. Hän tietää, että Paavali Ateenan Areopaagilla tiivisti meidän täällä maailmassa olomme koko tarkoituksen siihen, että he etsisivät Jumalaa. Hän antoi meille määrätyt ajat ja meidän asumisemme rajat, että me etsisimme Jumalaa. Se laulu on otsikoitu Isänmaan laulu. Kuka muistaa, miten se alkaa? On maista kaikista sittenkin. Tämä synnyin maa meille rakkain. Sisar täällä muisti. Tätä olin laulanut toisessa säkeistä, Eeli sanoi. Mutta isi, tuohan vasta hengellinen onkin. Sillä Jumala on lahja sen, että me täällä olemme. Sitten minä muistin Maarit Tastulan hienon ohjelman Punainen lanka. Ainakin 15 vuotta. Ja nyt kun minä sanon yhden syvästi kunnioittamani poliitikon nimen, en ota kantaa minkään poliittisen suunnan puolesta. Mutta minä sanon tuosta Herran luona olevasta miehestä tai ketä suurin osa ei tiedä. Maarit Tastula teki yhden osan Johannes Virolaisen elämästä. Ja he ajelevat nykyisen Venäjän puolelle pitkän matkaa Viipurin maalaiskunnan Ylä-Sommeen kylälle, josta Johannes Virolainen oli kotoisin. Ja menevät Johanneksen kotitalon raunioille, jotakin kivijalkaa ja muuta on siellä. Minä en muista mitään siitä, en sanaakaan, mitä he keskustelevat siellä Ylä-Sommeen kylällä Johannes Virolaisen lapsuuden ja nuoruuden kotipihalla. Voi vain kuvitella, mitkä valtavat tunteet myllertävät miehen sisällä. Sitten hän lähtee kävelemään sieltä kotitalonsa pihalta. Tulee verkkaisin askelin kohti kameraa, joka on täällä. Ja alkaa laulaa tuota laulua. On maista kaikista sittenkin. Tämä synnyin maa meille rakkain. Kyllä.
haulassa meille. Pikku hetki, mä jatkan kohta. Oi kuinkon kaunihit järvet sen, ja kosket kuohuissa pauhaten. Sen pilvein väikky, sen lähteen läikky, ja taivas sen. En ole vuosikymmeni katsellut noita satoja. Mutta kun Herra toi sen, niin kyllä Eeli sanoi ihan oikein, että se oli pyhä henki. Ja vaarat, korkeat kuusikot, ja koivumetsät ja kalliot. Sen pohjan valot, sen tähteen valot, sen muutamat. Johannes Virolainen tulee kävellen. Sitten hän istuu sellaisen vanhan ajan riukuaidan päälle. Ja kyynelittä en pystynyt kuuntelemaan. Ja kauan piti harjoitella, että pystyy kyynelittä Eelille laulamaan. Minä ymmärrän syvästi. Teistä moni ei tiedä, että Johannes Kyllikkinsä kanssa kävi paljon kotikokouksissa ja seisaalleen nousten viimeisenä vuosina kädet kohotettuina Jumalaa kohti ylisti ja kiitti Herraa. Halleluja. Oi Jumala, anna meille vielä johtoon tällaisia ihmisiä. Amen. Johannes istui siinä aidalla. Mä lemmin kieltä ja kansa sen, ja heikot voimani uhraten. Teen työtä siellä mä intomielle ja riemuiten. Nämä miehet käsittivät ja naiset, että tämä maa on Jumalan lahjaa Suomen kansalle. Toisin on nyt. Nämä EU-pyrkyrit sieltä vihreätä oksaa etsivät. Heille ei ole enää tätä isänmaata. He kumartavat mieluummin Eurooppa-petoa tulevaa antikristuksen unionia, että saadaan sieltä jokin vihreä oksa ja nokkimispaikka. Ja tällaiset hallitsijat Jumala on sallinut tulla nyt Suomen kansalle. Mutta rakkaat ystävät, hän katselee oman kansansa suuntaan. Hän katselee, löytyykö vielä jostakin Raamatun Jumalaa kunnioittava mies ja nainen, joka on valmis aidan riulla istumaan ja kyynel silmin laulamaan, mä lemmin kieltä ja kansaa sen, ja heikot voimani uhraten, teen työtä siellä, mä intomiellä ja riemuiten. Rakkaat ystävät, aivan viimeinen hetki Suomen kansalla ja Jeesuksen seurakunnalla tässä maassa herätä. Nyt meidät viedään autiomaahan, erämaahan, Aakkorin laaksoon, tuon omaksi vihitty, tulee tuomioiden alle, mutta sieltä nöyrtyville sydämille ja sieluille avautuu toivon portti Jumalan ihmeellisiin suunnitelmiin ja tuleviin näkymiin, niin myöskin tämän paikan kohdalla. Rakkaat ystävät, ei kapinoida, kun pyhä henki läpivalaisee meidän oman elämämme. Mikä on tuon omaksi vihittyä, se on tuon omaksi vihittyä. Jumala ei peruuta. Yksi hyvä sydämen kohdun hengellinen raskaustesti. Kaikki, mikä ei riitele elävää Jumalaa vastaan, joka on sopusoinnussa Herran Jeesuksen kanssa. Kaiken sellaisen ajallisen kohdallakin me voimme rukoilla ja pyytää elävää Jumalaa sen siunaamaan. Mutta jokainen tietää, turha on pyytää vihan, kaunan, anteeksi antamattomuuden, kylmyyden, kovuuden, ylpeyden, porno-elokuvien katselemisen, rahan, himon,
minkä tahansa väärinkäytön kohdalla turha on rukoilla, että Herra Jumala ne siunaa. Me tiedämme rehellisenä, kun sydämissämme olemme ja pyhähenkisen läpivaraisee. Muistetaan rakkaat ystävät tämä. Aakkorin laakso avataan nöyrälle sydämelle siellä autiomaassa toivon portiksi. Me emme ole niitä, jotka ovat vailla tulevaisuutta ja toivoa. Meillä on tulevaisuus ja toivoa. Ja me kiitämme siitä Herraa. Rakas taivaallinen Isä, tämä pieni hetki jälleen sinun pyhän sanasi äärellä. Me kiitämme, että Jeesus Messias on sama eilen ja tänään ja ihan kaikkisesti. Siunaa näitä rakkaita, sydämellisiä, hienoja vanhimpia tässä seurakunnassa. Siunaa näitä sisaria ja veljiä, jotka sydämen rakkaudella palvelevat täällä, Herra. Olkoon siivoa ja olkoon keittiöllä, olkoon missä tahansa täällä, Herra. Me kiitämme, että se on kuin Herralle tehtyä palvelusta. Herra, me kiitämme, että sinä olet pitkämielinen ja suuri armossa ja laupeudessa. Ja kun sinä kuljet tulisilminesi sydämeltä sydämelle, osoitat tuhon omaksi vihityn. Kiitos, että saamme nöyrästi panna sen pois. Herra, kokea uuden aamun sarastavan ja uuden päivän koittavan, Herra. Me kiitämme, että veri puhdistaa jälleen lunta valkeammaksi ja sinun henkesi voima sinetöi ja vahvistaa jälleen Jumalan lapseuden. Me kiitämme, että sinä et tunne parantumattomia sairauksia. Sinä olet hengen ja sielun ja ruumiin suuri ylilääkäri ja paimen. Ole kiitetty ja ylistetty siitä. Me pyydämme armahdusta tälle maalle ja kansalle vielä. Me pyydämme armahdusta Suomen Sionille. Anna siin käsittää, milloin se on viety tuomioille Aakkorin laaksoon. Ja anna sen löytää paikka, jonka taivas nimeää toivon portiksi. Ole ylistetty ja kiitetty, että saamme siunata Israelia. Jumala juutalaista kansaa, rakasta valittua kansaa. Toivottaa rauhaa Jerusalemille. Herra pyytää, siirrä vielä armossasi syrjään ne vallanpitäjät, jotka eivät sinun kunniaasi täällä edistä. Ja anna vielä evankeliumin oven olla auki selkoselällään. Ja Herra, kun marttyyriuttakin tullaan tavalla tai toisella Euroopassa näkemään, kenelle sinä sen arvon annat? Kiitos, että valmistat sitä varten. Niin kuin Pietari säilyi täyspäisenä, vaikka sai tietää, minkälaisella kuolemalla on sinua kirkastava. Mekin pysymme ehjinä, kun iankaikkinen rakkaus meidät syliinsä sulkee. Ole kiitetty ja ylistetty, Israelin pyhä, taivaallinen Isä, Jesuan Messiaan nimessä. Amen.